Moikka! Tervetuloa tänne Kajaaniin mehtään. Tänään mä opetan sulle 3 perussolmua, jolla sä pääset alkuun makramee-seinävaatteen teossa. Eli tänään opetan sulle leivonpääsolmun, kaksoistasosolmun ja kohosolmun. Ja kannattaa katsoa video loppuun, sillä saat 4 vinkkiä makrameen tekemiseen luonnossa. Ja jos me ei tunneta vielä, niin mä oon Hanne, Metsäkädet yrittäjä. Mutta nyt solmujen kimppuun. Makramee-solmuja voi käyttää hyvin moneen erilaiseen työhön, mutta tänään aloitetaan yhdessä tekemään tukitankoon kiinnitettävää seinävaatetta. Ensiksi tehdään leivonpääsolmu, jolla kiinnitetään langat tukitankoon. Tänään käytän tukitankona maasta kerättyä ja kuivattua oksaa. Näin teet leivonpääsolmun. Taita lanka kaksinkerroin, vie langat tukitangon eteen ja käännä taitekohdan silmukka taakse. Pujota langat silmukan läpi. Kiristä solmu langoista vetämällä. Kiinnitin 8 lankaa leivonpääsolmulla tukitankoon ja seuraavaksi näytän, miten tehdään kaksoistasosolmu. Kaksoistasosolmu muodostuu 2 tasosolmusta, toinen kiertyy vasemmalle ja toinen oikealle. Tarvitset 4 lankaa, eli 2 leivonpääsolmulla kiinnitettyä lankaparia. Keskimmäiset langat pysyvät paikallaan, eli ovat pohjuslankoja. Reunalla olevilla langoilla tehdään itse solmiminen tässä solmussa, eli ne ovat nimeltään solmimislankoja. Vie vasen lanka 2 keskimmäisen langan päältä ja oikean puolimmaisen langan alta. Vie oikea lanka keskimmäisten lankojen alta ja vasemmalle syntyneen lenkin läpi. Sitten kiristetään. Kaksoistasosolmun ensimmäinen vaihe on valmis. Sitten vie oikea lanka 2 keskimmäisen langan päältä ja vasemman langan alta. Vasen lanka viedään keskimmäisten lankojen alta ja oikealle syntyneen lenkin läpi. Sitten kiristetään. Näin syntyy kaksoistasosolmu. Sitten tehdään kohosolmu. Kohosolmu on erittäin yleinen makramee-solmu ja sillä saadaan luotua hyvin monenlaisia kuvioita makramee-työhön. Nyt tehdään vasemmalta oikealle kulkevia kohosolmuja. Muistathan, että pohjalangan suunta määrää solmurivin suunnan ja muodon. Jos pidät pohjalankaa suorana vaakatasossa, rivistä tulee suora ja vaakatasossa oleva. Jos pidät pohjalankaa viistosti, niin solmit vinon solmurivin. Mutta aloitetaan. Käytä pohjalankana reunimmaista työn lankaa tai leikkaa erillinen pohjalanka, niin kuin minä olen tehnyt. Roikkuvat langat toimivat solmimislankoina yksi kerrallaan. Kierrä solmimislanka etukäyttä pohjalangan ympäri ja vasemmalle puolelle. Kiristä solmua. Vie sama solmimislanka pohjalangan ympäri oikealta ja syntyneen lenkin läpi. Kiristä solmua. Tällä tavalla voit jatkaa solmurivin loppuun. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti sait apua makramee-solmujen tekemiseen. Ja kuten lupasin, olen kirjoittanut 4 vinkkiä makrameen tekemiseen luonnossa. Nämä vinkit voit ladata ilmaiseksi klikkaamalla videon alla olevaa linkkiä. Samalla pääset tilaamaan Metsäkädet uutiskirjeen ja saat jatkossa lisää inspiroivia vinkkejä käsitöiden tekemiseen luonnossa. Nähdään seuraavalla videolla.